4. Oikee nopee. 6. Oikee täys 6. Risteys oikee nopee Assulle. 200. Risteys vasen tosi hidas. 5. Oikee loiva yli 200. Nyppy lyhyt vasen K pidä. 3. Oikee K pidä. 2. Vasen nopee. 4. Oikee nopee sisästä. 2. Vasen täys. 5. Oikee nopee. 1. Nyppy vasen laita 7. Vasen nopee pyöree yli lopussa. 3. Oikee helppo. 7. Pitkä vasen loiva. 3. Oikee täys. Miinus 6. Nyppy 6 lyhyt vasen K aukee mene. 9. Oikee K aukee. 9. Nyppy vasen täys jarru 7. Pitkä oikee hidas mene. 9. Vasen K aukee mene. 100. Nyppy oikee laita 6. Pitkä oikee hidas pyöree yli lopussa. 5. Nyppy 7. Piru pitkä vasen helppo. 100. Kirraa nopeeksi muista. Eli kirraa nopeeksi muista. 100. Korjaan 6. Nyppy. Nyppy pitkä oikee koo pidä 3. Vasen nopee. 120. Nyppy, jarru 4. Risteys oikee hidas. 8. Maltilla vaan maali. Vasen koo mene. 100. Oikee nopee. Tiukka. 6. Vasen täys 5. Oikee nopee sisästä. Aukee. 6. Vasen hidas. 6. Menikö vittu oikeesti just vetoakseli poikki? Joo, kato me päästään maaliin vielä. Mä panon tässä matkaa. Tästä jää matkaa. Koita mennä niin kovaa kuin pääset vaan. Joo, mä yritän.